Petroskoin yliopiston kansanmusiikkiyhtye Toive on Venäjän Karjalan tunnetuimpia perinteistä musiikkia esittäviä laulu- ja tanssiyhtyeitä. Vuodesta 1982 taukoamatta toimiva yhtye on myös Karjalan nuorten yhteisö, jossa tutustutaan karjalaiseen kulttuuriin, sen musiikki, laulu, tanssi ja soitin perinteisiin. Toive on laajasti tunnettu Karjalassa ja on vuosikymmenien aikana vieraillut ympäri Venäjää ja ulkomailla. Toiveen erikoisuutena on sen jäsenten jatkuva vaihtuvuus. 5 vuoden yliopisto-opintojen jälkeen valmistuneet usein jättävät yhtyeen ja uusia alokkaita tulee. Niinpä yhtyeessä on ollut sen perustamisesta useita satoja esiintyjiä. Tässä esittelyssä keskityn Toive-yhtyeen alkuvuosiin, mustavalkoisten valokuvien aikaan ilman internettiä ja sosiaaliverkkoja, kun mainekkaan yhtyeen perinteitä oltiin vasta luomassa. 1980-luvun alussa Petroskoin konservatorion opettaja Henri Turovski oli johtamassa vepsäläistä kansankuoroa Soutjärvellä. Turovski sai idean kansallisen nuorisoyhtyeen perustamisesta Petroskoihin. Ensin hän suunnitteli yhtyeen luomista suomalaisen teatterin nuorista näyttelijöistä, mutta päätyi kuitenkin Petroskoin yliopistoon. Häntä tukemassa olivat silloinen varakulttuuriministeri Toivo Haimi, yliopiston suomen kielen laitoksen johtaja Maria Mullonen ja kirjailija Jaakko Rugojev. Syksyllä 1982 suomen kielen opiskelijoista koottu pieni ryhmä aloitti harjoitukset. Laulua opetti Galina Galper-Himic konservatoriolta. Ohjelmistoon otettiin ympäri Karjalaa tallennettuja kansanlauluja Petroskoissa julkaistusta kansanlaulukokoelmasta. Laulukielinä olivat karjala ja suomi. Niinpä opiskelijat saivat perehtyä Karjalan eri murteisiin. Osalle heistä karjala oli äidinkieltä. Koreografiasta vastasi kokenut ja koulutettu tanssija Raisa Kalinkina, jonka opastuksessa päästiin vauhtiin ja opittiin vaativammatkin tanssiliikkeet ja askeleet. Säästössoittimina olivat alussa nokkahuilut ja kromaattiset kanteleet sekä pianohaitari. Myöhemmin orkesteriin tuli kokeneita viulunsoittajia ja muodostui pieni pelimanniorkesteri, jossa soitti sekä amatöörejä että tulevia ammattilaisiakin. Ensimmäisen toimintavuoden päätteeksi Toive esiintyi Kisin saarella ja teki matkan Mordovan tasavallan Saranskiin. Toiveessa oli nuorta voimaa. Jokainen esiintyjä esitti lavalla luontaiset kykynsä, joita hieman hioen saatiin aikaan karismaattinen kokoonpano. Jokainen oli todella kiinnostunut. Oli intoa ja halua tutustua kansanmusiikin, tanssin ja perinteen alkeisiin. Jokaisella jäsenellä oli omia lempiasioita. Joillakin se oli tanssi, joillakin laulu tai soittimet. Ilmassa oli ystävyyttä, kuten isossa perheessä. Tämä alkuaikoina luotu hyvän atmosfäärin perinne jatkuu meidänkin aikanamme. Varsinaisten harjoitusten ja konserttien lisäksi pidettiin iltamia, jossa esitettiin hauskoja sketsejä ja ohjelmanumeroita, pidettiin musiikkiin liittyviä tietäkilpailuja ja muuten nautittiin seurasta. Tämän hauskan pidon ohella 80-luvun toisella puoliskolla keksittiin myös suomen kielen keskustelukerho Kerähmö. Se oli aivan itsenäinen sivuprojekti, mutta sitä vetämässä oli joukko Toiveen jäseniä. Kerähmön avajaisissa nähtiin Petroskoin suomalaisen kulttuurin vaikuttajia. Vuonna 1984 Toive sai ensimmäiset diatoniset kanteleet ja jouhikot. Näitä muinaisia soittimia ei käytetty Venäjän Karjalassa vuosikymmeniin. Ensimmäisiä jouhikon soittajia olivat viulun soittajat, jotka opettelivat soittamaan niitä korvakuulta itse. Kisin juhlat tulivat tutuksi.
Saarimuseon juhlapäivillä oli aina paljon esiintyjä ja mukavasti yleisöä, jota tuotiin Petroskoesta kantosiipialuksilla. Siellä sai esittää taitojaan ja seurata muiden suorituksia. Paikallinen media löysi toiveen. Lehtijuttuja uudesta yhtyeestä tuli tiheään tahtiin. Karjalan TV:kin innostui ja teki toiveesta dokumenttiohjelmia. Ensimmäinen matka Vienan Karjalaan tehtiin kesällä 1984. Paikkana oli aluekeskus Kalevala eli Uhtua. Se oli pitkä elämysmatka bussilla, pölyistä ja kuoppaista tietä pitkin. Tutustuttiin karjalaiseen vieraanvaraisuuteen ja luotiin uusia kontakteja seuraamalla karjalaisten kansanryhmien esiintymisiä. Kostamukseen aina mentiin junalla, eikä matkallakaan musiikki ollut tauonnut. Soitettiin ja laulettiin vaunussa sekä kaikilla pitemmillä pysäkeillä. Kalevalan juhlavuoden alussa tammikuussa 1985 pakkaset paukkuivat. 150-vuotisjuhlallisuudet aloitettiin Sortavalasta. Silloin konservatorion opiskelija Igor Arhipov tuli mukaan tuuraamaan sairastunutta basson soittajaa. Ja hän tuli jäädäkseen, sillä toive vei mukanaan. Arhipov on nyt toiveen johtajana. Kesällä 1985 Toive matkasi Moskovan kansainvälisille nuorisofestivaaleille. Esiintymisohjelmaa oli joka päivä ulkoilmatapahtumissa. Konsertteja, odottamista, tapaamisia, eksoottisia artisteja ja taas esiintymisiä. Vapaana iltana käytiin katsomassa suomalaista rockia, jossa suuren vaikutuksen teki Sielun veljet. Ensimmäisistä festivaali- ja esiintymismatkoista on tullut perinne. Yhtye on kiertänyt Karjalaa ja käynyt monessa Venäjän kaupungissa. Moskovassa on käyty moneen kertaan. Kerran jopa äänittämässä Neuvostoliiton ainoassa Melodia-levyyhtiössä. Olisiko se valmistautumista esiintymiseen Kremlin kongressipalatsissa, jossa Toiveen esityksen piti olla täsmälleen 2 minuuttia. Isossa konsertissa oli kaikki Neuvostoliiton kansat edustettuina ja aikaa jokaiselle oli niukasti. Kotopuolessa Toive oli Karjalan kotiseutumuseon vakiovieraita, ainakin Kalevala-päivänä. 80-luvulla kalevalalainen runolaulu oli osana yhtyeen ohjelmistoa. Tilaisuuksissa nähtiin paikallisia perinteen taitajia, näyttelijöitä ja muusikoita. Erilaisten taidennäyttelyiden avajaisissakin tuli soitettua ja solmittu kontakteja Karjalan kulttuurin parhaimpiin tekijöihin. Suomalaisia kansanmuusikoitakin tuli tavattua. Aloitteleva Värttinä teki suuren vaikutuksen, samoin kokenut Kankaan pelimannit. Kesällä 1989 Toive esiintyi Kuhmossa ja osallistui muun muassa Kuhmon Kalevala-kylän avajaisiin. Kesällä 1990 yhtyeellä oli pitkä kiertue Karjala-liiton 50-vuotisjuhlissa. Silloin Toive kiersi monessa paikassa ympäri Suomea. Ensimmäisen 10-vuotiskauden kruunasi USA-matka vuodenvaihteessa 92-93. Uskomattomalta tuntenut matka Atlantin taakse Venäjän kriisiaikana kuitenkin onnistui. Uusia horisontteja avautui myös Amerikassa, jossa Toiveen esitykset otettiin mahtavasti vastaan. Toiveessa aloittivat musiikkiuransa Santtu Karhu, Leo Sevets, Jevgeni Bogdanov ja tämän videon tekijä. Monelle toivelaiselle kansanmusiikista ja perinteestä tuli elämäntapa. Toive-yhtye toimii jo useita vuosikymmeniä. Siinä on vaihtunut monta esiintyjä sukupolvea. Tällä hetkellä tilanne Toiveessa on aivan erilainen kuin alkuvuosina. Suurimmalle osalle jäsenistä Suomi ja Karjala eivät ole tuttuja. Sanoja opitaan ulkoa ja esitetään ymmärtämättä niitä. Ikävää. Kenrich Turovskin siirrettyä tuon ilmaisiin yhtyeen ohjaksiin astui Igor Arhipov, tukijoina joukko muita ohjaajia ja opastajia.
Hyvä, että ensimmäisen kokoonpanon into on siirtynyt uusiin sukupolviin ja sitä näyttää olevan edelleenkin paljon. Kiitos johtajille, jotka puhaltavat yhteen hiileen. Merkkivuosina yhtyettä juhlitaan laajemmin. Silloin tulee entisiä jäseniä muistelemaan, miten lauluääni kantaa ja tanssiaskeleet onnistuvat. Suuri osa Toiveen entisistä jäsenistä asuu nykyään Suomessa. Marraskuussa 2022 Toive-yhtye juhlii 40-vuotispäivänsä Petroskoissa.